kaikille! Moi! Arvatkaa mitä? Me ollaan tällä hetkellä Berliinissä! Kuinka siistiä, ihan sikahauskaa. Nyt on siis perjantai ja me ollaan tultu viikonloppureissulle Berliiniin. Me ollaan saatu Slogilta ihan mahtava tilaisuus päästä irti arjesta ja rentoutua. Ja sen takia me ollaan menossa paikkaan nimeltä Tropical Island. Se on sellainen iso kylpylämesta. Se vaikuttaa tosi siistiltä, me ollaan kuvia katsottu. Joo, me ollaan tutkittu tosi paljon ja se näyttää ihan sairaan siistiltä. Tosiaan, niin kuin Juuni tuossa sanokin jo, niin Slogki halusi, että me päästään irti arjesta, päästään rentoutumaan ja tää ei olisi voinut tulla paremmassa paikassa tää tilaisuus. Mulla on ollut niin kiire koulussa, mä oon niin kiitollinen tästä tilaisuudesta. Tää on ihanaa ja mä oon nyt nauttinut jo tosi paljon, mitä me ollaan tänään kierretty Berliiniin. Tietenkin arjeskin löytyy niitä pieniä, ihania, omia rentouttavia hetkiä, kun pystyy vaan päästään irti. Mutta mietittiin, että me voitais puhua niistä ihan hetken päästä, koska meillä on täällä vielä yksi matkaseuralainen, joka me haluttais esitellä. Come here! Eli siis tässä on meidän matkaseurana. Tää on mun täti Taina. Moikka! Kiitos kun tulit meidän mukaan, ihan sikahauska päästä taas sunkaan matkalle. Niin kuin mä äsken mainitsin, että me voitais puhua sellaisista tavallaan let go momenteista, semmoisista hetkistä, milloin niinku sä pystyt ottaa ehkä irti arjesta, niin mitkä olisi teille sellaisia hetkiä? Jos mä vaikka aloitan, mulla on ainakin sellaiset spontaanit matkat tai retket, ei edes tarvi olla kuin vaikka Vantaan ulkopuolelle, missä mä asun, niin ne on mulle tosi hauskoja kavereiden kanssa, jos me vaan päätetään yhtäkkiä, että lähdetään Turkuun tai lähdetään tonne tai mennään käymään täällä, niin se on mulle tosi hauskaa. Ja sellaisista hetkistä tulee mulle ainakin tosi vapautunut fiilis ja niistä mä nautin. Entä aina sulle? Mulle on tärkeää, että pääsee kavereiden kanssa niin mökille rentoutuu. Ai että. Se on mun mielestä ihanaa ja veneily ja tällaiset niin ystävien kanssa. Kyllä. Mulla tuli itsellä heti mieleen se, kun mä tykkään tosi paljon joogata, niin sit kun illalla tulee kotiin raskaan päivän jälkeen ja on ihan puhki, sit saa sen pienen oman hetken, on se sit 15 minuutista tuntiin, oman saa sen pienen joogahetken, se rentouttaa mua tosi paljon, se on mulle sellainen ihana let go moment, mä voisin sanoa. Tossa oli jotain meidän tollaisia esimerkkejä, mä en tiedä, se voi kaikilla olla ihan eri asia, kuten meikin tuli tässä eri juttuja. Mut eiköhän nyt vaan lähdetä katsomaan meidän viikonloppua Slogin kanssa ja miten tällä kertaa me päästään kylpylään irtautumaan arjesta. Me tultiin hotelliin. Tää on niin hieno tää huone. Ihan tilava ja mukava. Niinpä. Sä nukkuu Taina, koska me halutaan jakaa tää parisänky, koska olemme Pariskunta melkeinpä. melkein. Minä ja Ilona ollaan braletti-rakastajia. Ja me molemmat saatiin siis tällaiset mustat braletet, mitkä on niinku täydelliset meille. Tää on niinku, mä en tiedä miten ne ties antaa meille tällaisen. Sitten saatiin myös molemmat ihania alusvaatteet. Me katsottiin näitä ihanan isoja pehmeän näköisiä, ihanat just varmaan nukkuu ja chillata vaikka. Saatiin samat myös mustana ja sitten molemmat saatiin parit rintaliivejä ja alushousuja. Slogin alusvaatteita ja myös uima-asuja, mitä te näette vähän myöhemmässä osassa tätä videota, niin niitä voi nyt ostaa kaupasta, ne on available now, joten meillä on linkki tuossa kuvauksessa, niin käykää katsomaan, jos teitä kiinnostaa Slogin tuotteet. Mut mä voin niinku oikeesti tosi rehellisesti suositella niitä teille. Mä haluaisin vaan nopeasti näyttää näitä kivoja tuotteita, ja nyt kun ne on näytetty, niin pitäisikö me vaan lähteä? Pitäis, kyllä. Menoksi! Kerätty jo vähän tutkia tää paikkaa, vaikuttaa tosi siistiltä. Täällä on tosi lämmin, ihan tämmönen trooppinen ilmasto. Mulla on tällä hetkellä itse asiassa päällä tällainen Slogin bikini-ylasa. Tää on ihana, tää on niin söpö, tää sopii niin hyvin tähän teemaan, kun täälläkin on palmu ja tääkin on tämmönen palmuteemainen. Tää on mun mielestä tosi iskoja ja ihana, mä tykkään tästä tosi paljon. Tainallakin on Slogin uimapuku päällä. Ja se on mun mielestä just se, mitä mä oon aina ajatellut Slogin tuotteissa, että ne on luotettavia, laadukkaita. Jotenkin just semmosia hyviä päällä. Sloggi on oikeesti niin vanha ja tunnettu merkki, että mä tykkään tosi paljon ja mulla on just semmonen luotto, että mä tiedän, että se on hyvä ja että mä tiedän, että se on laadukasta. Eiköhän me olla nyt hepistä tarpeeksi. Me ollaan ihan hikisiä kuin pienet possut ja me haluttais päästä uimaan ja spaahan ja rentoutumaan ja tutkimaan. Eiköhän me vaan nyt Mennään exploraamaan. Mä tahdon mennä tonne keskelle tota vesiallasta nyt heti. Sama. Jiha! Mennäänkö? Joo! Lego! Tonight, and do whatever you want.
Air ballooniin. Jihaa! Ta-ta-ta-ta-ta! Ei, me ollaan täällä kuumailmapallossa. Tää on ihan hullua. Mä en oo niinku ikinä ollut missään kuumailmapallossa. Slogin on sellainen kilpailu sen Facebookissa, joten muistakaa osallistua siihen. Te voitte voittaa sit oman kuuma-ilmapalloajelun. Tää on ihan mahtavaa. Ja kisaan voi osallistua silleen, että menee Slogin Facebook-sivuille ja kirjoittaa niiden postaukseen oman Let Go momentin. Eli semmoisen, missä puhuttiin aiemmin, missä oot rentoutunut tosi hyvin. Mä haluaisin vaan kertoa teille tästä kilpailusta. Ilona on tässä pidemässä ihanasti kameraa. Kyllä. Ja nyt me halutaan vaan nauttia meidän matkasta. Woohoo! Meitä rupeaa vähän hiukumaan. Yritetään etsiä jotain ruokapaikkaa. Täällä on tosi paljon eri ruokapaikkoja. Sä voit valita pizzaa, aasialaista, ihan mitä vaan oikeastaan. Mutta me yritetään löytää joku, mikä käy meille molemmille ja myös Tainalle. Joten let's go! Tää matchaa tähän. Tän takia Ilona laittoi Palmu bikiniin. Löydettiin uusi paikka. Me ei tiedä mikä tää on. Sen nimi on Amazonia. Kävi ilmi, että tää on tällainen ulkomessakin, mitä me ei edes tiedetty, että tää on arska. Seppusella saujumaan. Meillä on ollut tosi kiva päivä tänään, mutta ihan just meidän pitää lähteä pois. Joo, ja me halutaan muistaa ainakin itekin, että vaikka ei tällaiseen paikkaan pääsisi rentoutumaan, niin muistaa ne elämän pienet ilot ja osaa niinku nauttia niistä ja ottaa ilon irti. Tuo jotenkin nauttii elämän pienistä iloista, koska niitä on oikeasti tosi paljon. Me ollaan nyt matkalla takaisin lentokentälle. Me ollaan tällä hetkellä taksissa, istutaan. Ihanaa rentouttavaa viikonloppu on nyt takana ja musta tuntuu, että ainakin opittiin se, että pitää useammin osata päästää irti ja olla vaan. Me ollaan nyt saavuttu lentokentälle ja meidän matka on saanut päätöksen. Kiitos tosi paljon kun katsoitte videon. Ja kiitos tosi paljon Slogille tästä tilaisuudesta. Meillä oli tosi hauskaa. Musta me muistaa tää matka tosi pitkään. Niin mustakin. Me nähdään taas ensi videossa. Heippa! Hei hei!